mennään Victronin latureiden ja varsinkin Victron Zyrixin kaksosakkureiden videoiden pariin, niin tähän alkuun on hyvä laittaa disclaimer, koska Victron itsessään aina esittää kaikki ohjeet esimerkiksi Victronin omia laitteiden kautta. Ja samalla tavalla kuin mullakin veneessä, niin multa löytyy Victronin akusto ja multa löytyy Victronin laturit, kaksosakkureleet ja välilaturit. Ja mä käytän ohjeita semmoisenaan, mitä ne Victron mulle niin sanotusti antaa. Ja mä tarkoitan tällä sitä, että mulla veneessä on Victron Zyrixin ja Victronin LiFePO 4 litiumakun välissä niin on ulkoinen PMS-ohjain. Mutta useastihan hyvin harvoin itse asiassa tätä laitetaan, mutta Victroni totta kai haluaa, että Zyrixia ohjaa aina ulkoinen ohjain. Nyt kun me sekoitetaan brändejä, on eri litiumakkuja, on kaksosakkureleita, on erilaisia latureita, niin useasti sitä ei laiteta sitä Zyrixin ja litiumakun välein sitä ulkoista PMS-ohjainta, ja se täytyy kaikkien aina muistaa, että se on käyttäjän ja asentajan vastuulla. Se toinen asia niissä asennusohjeissa, mikä nostaa useasti kysymyksiä, on tämä PIN 85. Siihen mä nyt en tässä vaiheessa mene sen tarkemmin sisälle, se tulee itse asiassa siinä videossakin keskusteltua. Mutta PIN 85 tarkoitus on saada 12 volttinen jännite. Eli esimerkiksi tästä Victron Zyrix LICT-ohjeessahan, niin kun siitä Zyrixistä menee oma johtonsa suoraan sinne ulkoiseen PMS-ohjaimeen, niin sehän on miinusnavassa on niin sanotusti se on-off-kytkin. Sitten taas toisaalta, jos me katsotaan vaikka Zyrix CT, eli kahden lyijyakun välissä olevaa Zyrixia, niin siinä taas sitten on-off-kytkin on asetettu plussajohdon väliin. Sille Zyrixille on tärkeää se, että se saa 12 volttisen jännitteen. Se on oltava kiinni toimijakseen. Muuten Zyrix on niin sanotusti hiljaa, koska se luulee olevansa pois päältä. Osa asentajista laittaa sen starttiakun plussanapaan, osa laittaa sen kohdeakun plussanapaan. Silloin kun me ei käytä ulkoista ohjainta, eikä käytä Victronin järjestelmää kokonaisuudessaan, vaan niin sanotusti sekoitetaan brändejä ja laitetaan eri akkujen väliin, niin täytyy vaan muistaa, että se Zyrix tarvii saada 12 volttisen jännitteen. Se PIN 85 tulee asettaa paikalle. Ja se kolmas asia, minkä mä haluan sanoa mahdollisimman monelle, jotka harkitsee Victron Zyrixia omaa järjestelmäänsä, on se, että sä voit ostaa sen asennusohjeistuksen. Jos et sä aivan varma siitä asennuksesta, tai että sä saat toimimaan sen oikealla tavalla, mutta sä haluat itse tehdä sen asennuksen, niin sä voit myös ostaa niin sanotusti sen asennusohjeistuksen, eli sen avun, millä tavalla siihen sun veneeseen sopii parhaiten. Bouti Riihimäellä tai AV Custom Helsingissä esimerkiksi on loistavia paikkoja tähän, mistä sä saat myös molemmista paikoista se itse asennuksen hankittua. Mutta tärkeää on se, että silloin kun me tehdään järjestelmiä veneeseen, ne toimisi mahdollisimman hyvin tehokkaasti, koska silloin sä saat siitä sun kokonaisuudesta kaikkein parhaan kapasiteetin irti. Victronin Zyrix on pieni kaksoisakkureille, joka on semmoinen, mikä pitäisi ehkä kaikkien harkita omaa veneeseensä, varsinkin jos me puhutaan pienimoottorillisista veneistä. Eli tämä on hyvin pienikokoinen kaksoisakkureille, jossa itsessään ei ole virran tarvetta. Ja se ehkä sen erous piileekin just siinä, niin että tämä ei itsessään kuluta virtaa, se ei tarvitse ylläpitovirtaa. Ja tämän pikkusen Zyrixin avulla niin me saadaan siirrettyä virtaa meidän starttiakulta kohdeakulle. Eli se voi olla vaikka nyt keulakoneakku tai se voi olla elektroniikka-akku. Mulla tässä omassa Lundissa se on tehty niin, että mulla se siirtyy se virta tuolta starttiakulta elektroniikka-akulle ja elektroniikka-akulta sitten Victronin Orioni siirtää keulamoottoriakulle sen virran. Mutta käytännössä niin se, että jos sulla on pieni vene, missä on keulamoottori, niin tämä Zyrix riittää sulle pitämään niin sanotusti sen keulamoottorin hengissä hyvin helposti, koska kun tässä ei ole mitään virran omaa tarvetta, niin se siirtää sitä virtaa tosi herkästi eteenpäin. Ennen aikaa, vielä muutamia vuosia sitten, niin puhuttiin, että käytetään vaan Victronin Orionia, ja se johtuu oikeastaan siitä, että Zyrixia saatiin vaan Zyrix CT-mallia, eli ei niin sanotusti LICT. Ja tämä LICT on se, mikä on se melkein kaikkein tärkein myös huomioida, kun te ostatte sen, mikäli se kohdeakku, mihin te siirrätte sitä virtaa, on litiumi, niin kuin pääsääntöisesti nykyään on. Eli Zyrixissä pitää oikeastaan huomioida ensimmäisenä se, että sun se lähtöakku, eli tässä tapauksessa starttiakku on lyijypohjainen akku, eli ihan lyijyakku tai AGM-akku.
Zyrixi ei toimi sillä tavalla, että se on 2 litiumin välissä. Et jos sulla on starttilitiumi, niin sä et voi käyttää Zyrixia. Silloin sun on käytettävä Victronin Orionia siihen. Ja nyt jos meillä on se starttiakku on lyijypohjainen akku ja meidän kohdeakku, mihin me siirtää virtaa, niin kuin nykypäivänä pääsääntöisesti on litiumiakku. Eli on se sitten elektroniikka-akku tai on se sitten keulakoneen akku, mutta se on litiumi LiFePO 4 akku, niin silloin me voidaan käyttää Zyrixia. Ja silloin on tärkeää se, että meillä on se Zyrix LICT. Se ei saa olla se Zyrix CT, koska CT tarkoittaa sitä, että se on 2 lyijypohjaisen akun välissä. LICT tarkoittaa sitä, että lähtöakku on lyijypohjainen ja kohdeakku on litiumakku. Ja koska tämä ei itsessään tarvitse virtaa, eli tämä ei ole semmoinen, mikä tarvitsee ylläpitovirtaa tai virtaa käynnistyäkseen, niin nyt jos meillä on pienimoottorillisia veneitä, esimerkiksi niin kuin suuri osa suomalaisista heittokalastusveneistä on, meillä on siellä 30, 40, 50, 60 heppasia moottoreita, tai vaikka voidaan laittaa vaikka 100-heppanenkin moottori. Kyse ei ole enemmänkään siitä, että sen pitää olla joku tietyn alarajamoottori, vaan kyse on enemmänkin siitä, niin että jos meillä on niitä pienimoottorisia veneitä, missä se laturiteho on vaikka nyt 15 amperia, niin kuin pääsääntöisesti noissa 50-60 heppasissa nelitahtimoottoreissa on, niin silloin me tarvitaan sinne Zyrixi. Koska Zyrixillä ei ole mitään merkitystä siinä, niin että minkä kokoinen sun perämoottorin laturi on. Se yhdistää sun akut. Se ymmärtää, että toinen akku on lyijy ja toinen on litiumi, jolloin se yhdistää ne akut. Eli se vuotaa niin sanotusti virtaa molemmille akuille. Se voi olla, että se vuotaa 4 amperia tai se voi olla, että se vuotaa se 15 amperia. Kyse ei ole siitä, vaan kyse on siitä, että se vuotaa sitä virtaa sinne. Eikä sun tarvitse murehtia, että onko sun perämoottori tyhjäkäynnillä tai onko sun niin kuin plaanivauhdissa sun perämoottori. Sillä ei enää merkitystä siinä vaiheessa. Se ensisijaisesti aina täyttää sen starttiakun ja sitä kautta se siirtää sitä virtaa sinne toiselle akulle. Se ajattelee niitä akkuja yhdessä, mutta se ei koskaan päästä niin sanotusti valumaan sitä virtaa toiseen suuntaan. Mutta Zyrixissä on myös se ominaisuus, että jos sä tarvitset sitä starttiapua, niin kun me laitetaan pinni 85, laitetaan on-off-kytkin. Eli aivan perinteinen, mikä veneissä on on-off-kytkin tai erillinen on-off-kytkin, niin me saadaan tarvittaista start-assist-apua. Eli se tarkoittaa sitä, että jos sun starttiakku nyt kyykkäisi ja me jäätäisiin tuonne vesille, kun meillä on se on-off-kytkin, niin me laitetaan on-off-kytkintä 3 kertaa on-off, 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 jolloin se ymmärtää, että nyt me tarvitaan starttiapua tuolta meidän litiumiakulta ja se avaa sen portin 30 sekunnin ajaksi. Jolloin sä saat sitä starttiapua, että sun jännitä nousee tarpeeksi korkealle ja sä saat sitä vomia, että sä saat sen perämoottorin käyntiin. Eli sun ei periaatteessa tarvitse enää pitää varata starttipuustereita tai mitään vastaavia, vaan tähän kun me laitetaan se on-off-kytkin väliin, mikä on edullinen, kuitenkin helppo laittaa, niin sä voit olla varma siitä, niin että sä pystyt aina lähteä sitä vesiltä myös pois. Se on erittäin tärkeää, että me käytetään laadukkaita osia, kun me kiinnitetään esimerkiksi meidän kaapelia, Zyrixiä tai vaikka Victronin sulakerasia, koska se ei ole mikään asia niin tyhmää kuin se, että me käytetään huonolaatuisia osia, minkä takia esimerkiksi meidän virta ei kulje kunnolla. Tai jos me ajetaan vaikka sitten A-lokossa, niin meidän virta katkelee sen takia, että nämä liittimet ei pidä kunnolla. Ja sen takia esimerkiksi tämä lämmitettävä kutistemuovi kannattaa laittaa näihin kaikkiin liittimiin, näihin kaapelilenkkeihin. Mutta sen lisäksi niin nämä kaapelilenkit pitää olla mahdollisimman laadukasta. Eli tässä on nyt Ocean Flexin Marine-luokan kaapelilenkit, jolloin tämä ei pääse ruostumaan. Sen virran siirtokyky on mahdollisimman hyvä. Se pysyy tukevasti tuossa kiinni. Ja kun täällä on laittu Ocean Flexin tarpeeksi paksut niin kuin kaapelit, mitkä on tinattuja, ei pelkkiä kuparikaapeleita, vaan tinattuja kaapeleita, niin silloin me ei tule tehonmenetyksiä, mutta se toinen asia on se, että me ei myöskään hapettomin takia tule katkoksia. Ja sitten kun me katsotaan tätä Zyrixin pohjaa vähän tarkempi, niin täällä on tosiaankin ilmoitettu kaikki nämä omat paikat näille kaapeleille, mikä menee minnekin. Eli tässä meillä on nämä pultit. Tähän on se tärkein osio, eli tähän tulee starttiakulta tulee plussa ja tässä on sitten kohdeakulle lähtevä plussa. Eli Zyrixi on niin sanotusti näiden kahden pultin välissä. Ja sitten meillä on täällä tämä
pinni 85 ja pinni 86. Ja nämä on tärkeää ymmärtää, että nämä tulee laittaa kiinni. Näitä kaapeleiden ei tarvitse olla niin älyttömän paksuja. Mä oon käyttänyt 4 millineliöistä kaapeleita tässä näin, mutta se voi olla vähän ohkaisempaakin. Mutta käytännössä niin mulla on itsellä 4 millineliöinen on ohkaisin, mikä mä veneessä sitä käytän, jos ei puhuta näyttöjen kaapeleista, jolloin kaikki käytännössä se virran siirto tai tiedon siirto olisi mahdollisimman laadukasta. Ja ihan yhtä lailla tänne kun on laitettu apikot, niin sen lisäksi on vielä laitettu sitten lämmitettävät kutisten muovit näihin liitoksiin. Ne varmasti pitää, vaikka ne on puristettu kunnolla kiinni, mutta on tärkeää, että ne pitää. Ja on tärkeää ymmärtää, että tämä pinni 85 on laitettava kiinni. Eli tämä lähtee kohdeakun plussalle. Ja jos tähän väliin me laitetaan on-off kytkimen, me saadaan start assist toiminto käyttöön, eli me voitaisiin, jos me sattuisi niin huonosti käymään, että meidän starttiakun kyykkää, niin me voitaisiin ottaa 30 sekunnin ajan virtaa sieltä meidän kohdeakulta starttiakulle. Jolloin kun me avataan se portti sen start assist toiminnon kautta, niin me saadaan starttiapu. Ja se tapahtuu tosiaankin sillä tavalla, että nyt tämän pinni 85 kaapelin väliin asennetaan on-off kytkin. Se voi olla on-off kytkin, joka on veneen kojelaudan paneelissa, tai se voi olla erillinen on-off kytkin. Tärkeintä on vain ymmärtää, että se on on-off kytkin, eli kun me laitetaan on-off 3 kertaa, niin silloin kytkeytyy Jyrexin kautta portti toiseen suuntaan auki. Eli se avaa sen 30 sekunnin ajaksi start assist toiminnon, minkä avulla me pystytään sitten saamaan starttiapua meidän kohdeakulta. Ja pinni 86 menee suoraan miinukseen, ja kun starttiakun ja kohdeakun miinukset on yhdessä, niin tämän periaatteessa voi laittaa kumpaa tahansa miinukseen. Se on tärkeää vaan, että se löytyy sieltä miinuksesta. Ja tää lähtee pinni 85 menee kohdeakun plussaan. Ja sitten täältä menee tietysti tuleva kaapeli tulee plussaan ja lähtevä kaapeli menee kohdeakun plussaan. Niin kuin mä usein olen sanonut, niin laadukas sulakerasia on sellainen, missä nämä pultit saadaan kiristettyä käsin. Ja se oikeastaan johtuu siitä niin, että jos me niin sanotusti joudutaan käyttämään kauhean paljon voimaa, kun me nämä sulakkaat laitetaan kiinni, niin se myös tarkoittaa sitä niin, että silloin käytännössä niin aina kun sulake vaihdetaan, niin me tarvitaan siihen ensinnäkin avain. Mutta se toinen on se, että useasti nämä pultit, mitkä näissä sulakerasioissa on, niin, tai sulakepesissä on, niin se ei ole välttämättä kovin laadukas. Eli tämä ei saa päästä ruostumaan, se on ensimmäinen asia. Nämä kierteet ei saa lähteä hyppään niin sanotusti pois. Se pitää olla mahdollisimman laadukkaasti tehty, jotta tätä muttari saadaan kiristettyä periaatteessa käsin, eikä pääse tosiaan tapahtua sitä niin, että tämä on jumissa, että se on leikannut kiinni, koska silloin kun me ollaan vesillä ja meidän pitää tämä sulake saada irti sieltä, niin silloin me ei voida oikeasti ruveta käyttää voimaa. Se pitää siististi saada, on se sitten laattasulake, anlisulake, mekasulake, niin pitää kaikki saada toimimaan helposti, nopeasti, koska se on jo vaaratilanne se, että me ollaan keskellä myrskyä ja meidän ei pesästä tai sulakerasian sulaketta ei saada irrotettua. Ja mä oon nyt tosiaankin laittanut tähän näin niin Victronin sulakerasian, sulakepesän, missä mulla on 100 ampeerinen Victronin megasulake, mikä on tarkoitettu nyt tätä Jyrexia varten. Ja tää on tärkeä ymmärtää, että mä tiedän, että moni ei tätä laita, mutta niinkin yksinkertainen asia kuin tämä on, ja niin yksinkertainen laittaa ja pieni kustannus, niin kannattaa ehdottomasti laittaa, koska jos sun kohdeakulle nyt sattuisi jotain, eli se litiumi löysi niin sanotusti itsensä oikariin, niin tämä sulake suojaa sut Jyrexia. Jyrexia on ensimmäinen, joka ottaa virran vastaan ja varmasti menee säleiksi siinä vaiheessa, jos tulee kova virtapiikki. Tänne pitää laittaa 100 tai 120 ampeerinen sulake, automaattisulake, anlisulake, megasulake, mutta 100 tai 120 ampeerinen. Ja mä itse käytän käytännössä pelkästään sitä Victronin sulakerasiaa ja sulaketta. Just sen takia, että se olisi mahdollisimman laadukkaita, koska mä en myöskään halua sitä, että jos mä käytän jotain edullisempaa tarvikesulaketta, niin meille tulee ongelmaksi se, että se paukkuu vaan sen takia, että se ei ole kauhean laadukas. Ja kun täältä lähtee nyt täältä litium-patterille, liian patterille, täältä pultti 30, niin se kiertää mulla nyt tästä
sulakepesän toiseen sulakkeeseen tai sulakkeen toiselle puolelle ja siitä sitten lähtee ja jatkaa eteenpäin. Ja kuten näkyy veneessä useasti, täällä on aika tiukkoja välejä, ihan hirveän paljon menee tilaa, niin mä kierrätän täältä näin ja se menee mun kohdiakun plussanavalle sieltä. Ja tänne on sitten taas batteri, pultti 87, niin tänne tulee sitten mun starttiakulta tulee plussa. Eli tämä sulake tulee tämän Jyrixin ja kohdiakun väliin.